Innostus on kautta aikojen ollut kaiken edistyksen perusta. Kun on innostusta, on saavutuksia, sanoi jo Henry Ford aikoinaan. Me haluamme ruokkia innostusta, sillä uskomme, että innostunut työntekijä on motivoitunut ja aikaansaava, tyytyväinen työhönsä. Valtaa, vastuuta ja vapautta. Niitä uskallamme sinulle luvata. Lupaamme myös mahdollisuuden koulutukseen ja ympärillesi loistavan porukan, jonka kanssa kehität palvelustamme Suomen parasta. Tervetuloa joukkoon, kiinteistönhoidon, turvallisuuden tai talotekniikan osaaja. Emme sammuta kipinääsi, vaan puhallamme sen liekkeihin.